Minä olin sitten kartanpiirtäjänä, olin siinä semmoinen firma kuin Väätäisen metsätoimisto. Siinä olin sitten siihen saakka, kun sitten menin naimisiin. Vuonna 1947 sitten minä menin Kihloihin, mieheni tapasin tuossa Kallankuorossa. Me oltiin yhtä aikaa siellä laulamassa ja niin päin pois. No, toisethan ne tykkäsivät, että mitä ne ryssät tänne tulee. Kyllä se vähän tämmöinen mielipide oli, että niin kuin tietysti minuakin haukkuvat, että senkin ryssää, että minä olen mikään ryssä, että minä olen ihan suomalainen, että minun molemmat vanhemmat ovat suomalaisia, että minä nyt olen tullut tänne Suomeen hyökkäysvaiheen aikana, ja mutta oli kyllä niin, että eivät tykänneet, mutta kyllä sitten loppujen lopulta niin kuin sopeutuivat. Ja ehkä vielä siinäkin vaiheessa, kun minä menin Kihloihin vuonna 1947, niin niistä kuorolaisistakin monet, että mitenkä se tuo itäkarjalaiset on saanut itselleen miehen, kun hekään eivät ole saaneet. Ja sitten vielä, kun minun mieheni oli pankinjohtajan poika, niin sekin vielä oli tietysti semmoinen, että köyhä karjalaistyttö on saanut pankinjohtajan pojan. Että tämmöistä oli. Mutta sitten alkoi ne vaikeudet jälleen. Sitten kun mieheni lopetti opiskelun ja sitten päätettiin, että mennään naimisiin, mutta eipä sitten päästykään naimisiin. Se ei ollutkaan niin yksinkertaista. Että kun on Neuvostoliiton kansalainen, niin Neuvostoliitto vaatii kansalaisiaan takaisin siitä huolimatta, vaikka ne on muun maan kansalaisten kanssa naimisissa. Ja suurin piirtein 3 vuotta oltiin sitten niin kuin Kihloissa. Ja no sitten yksi ystävä tuli kerran kertomaan minulle, että hän on mennyt naimisiin, että hän on saanut luvan, että hänen tuttavansa tuolta Helsingistä rovasti Siljamäki kuuluttaa Töölön kirkossa ja sitten joku muu saa vihkiä. Ja sitten me siirrettiin minun paperit sinne Helsinkiin Töölön seurakuntaan ja siellä meidät sitten kuulutettiin ja sitten pastori Huttunen täällä Kuopiossa vihki meidät mieheni kotona sitten vuonna 1950. Jatkui. Elämä siitä sitten jatkui vuoteen, onko se 53 vai 53 minä olen, niin siis poikani oli syntynyt 51, tytär 53, odotin tytärtä, niin olin jo ihan loppuvaiheessa ja sitten niin me oltiin saatu oma pieni asunto. Ja odotettiin mieheni vanhempia sitten niin kuin päiväkahville. Ja sitten se on ovikello ja minä menin ovikelloa aukaisemaan ja sieltä tulee pari miestä. Minä sanoin miehelleni, että nyt tuli lähtö. Valvontakomissiosta tuli pari miestä. Ja siinä sitten kaikkia kyselivät, niin sanoivat, että heidän velvollisuus on seurata, että minkälaisissa olosuhteissa täällä me asutaan ja ollaan. Niin minä sanoin, että no minulla ei ole mitään valittamista, että minulla on kyllä kaikki asiat hyvin, että yksi lapsi nukkuu tuolla ulkona ja toista tässä odotan. Mutta tuntuu sillä hetkellä, että nyt se lapsi putoaa just tuosta sanoi. Kuukausi oli aika ennen synnytystä. Mutta sen jälkeen minä kyllä pelkäsin. Valvontakomissiosta olivat nämä venäläiset. Ja Uhkailivatko he jotenkin teitä? No uhkailivat, tai siis sillä tavalla, että heidän velvollisuus on seurata, että millä tavalla minkälaisissa olosuhteissa me täällä asumme ja olemme. Ja sitten ne sanoivat, että ei tämä jää tähän. Sen jälkeen minä en uskaltanut jäädä kotiin. Myöhemmin kun lähti aamulla töihin, niin minä laitoin pojan tuohon rattaisiin.
Ja menin sitten mieheni vanhempien luokse. Ja siellä asun kuukauden päivät suurin piirtein tällä tavalla, että aina aamulla menin ja päivät olin siellä sitten. Ja sitten kun lapsi syntyi, niin sitten sen jälkeen myös vähän aikaa asuttiin sillä mieheni kotona. Ja sitten tuli äiti minun avuksi. Ja no sitten se niin kuin rauhoittui.